Seminaarimäen pientaloalue on jo kauan muodostanut arvokkaan alueen Jyväskylän ruutukaava-alueen ulkopuolelle. Alueen laidalla sijaitsee tontti 139. Tontilla sijaitsee kumppanuustalo. Haluamme esitellä näkemyksen tontin tulevaisuudesta. Hyvä rakenteinen kumppanuustalo korjataan ja nykyaikaistetaan osaksi Jyväskylän tätä päivää ja tulevaisuutta sekä kertomaan alueen historiasta. Kumppanuustalon rinnalle tulisi kaksi klassista uudisrakennusta. Toinen rakennuksista pitäisi sisällään senioriasuntoja ja toinen asuntoja nuorille, muodostaen yhteisöllisen naapurustokorttelin. Ehdotuksen lähtökohtana on väliä ja puistomainen alue. Tämä lähtökohta mahdollistaa yhteisöllisen, toiminnallisen ja täynnä vuorovaikutusta olevan alueen, jonka lähtökohtana ei olisi pelkkä asuminen. Tonttia rajaa elävä, yhdessä toteutettu, taideteokseksi muodostunut meluvalli, joka luontevasti maisemaan istuen korostaa kaupunkikuvallista ilmettä. Tontin eri alueet muodostavat puitteet viihtyiselle yhdessäololle ja harrastamiselle. Uudisrakennusten muoto ja mitat kunnioittavat historiaa, ja ehdotuksen muodostama väliä, kokonaisuus, on luonteva osa seminaarin mäkeä. Alue on Jyväskylän eteläisen tuloväylän maamerkki. Suunnitelman ajallinen kerroksellisuus ja jatkuvuus, menneisyyden ja tulevaisuuden saumaton kohtaaminen nykyhetkessä.